Terve! Mä oon Reima ja tänään ajattelin puhua teille omakuvista. Omakuvat, nuo taiteemme herkät tulkit, hauraat. Omakuvat, nuo taiteen herkulliset tirkistelykohdat, hauraat, suorastaan kuolemaa henkivät. Sjelen Scherfbeckin herkkyyttä, syvyyttä, syvää itsetuntemusta. Vincent van Goghin tautia ja Helen Scherfbeckin tällaiset hyvin hauraat, tautia henkivät kuvat, tai Vincent van Goghin irtileikatun korvan. Kaikkea tätä on omakuvien maailma. Omakuvat, nuo taiteemme ryydittäjät. Tuon intron jälkeen niin voisi sanoa, että mä oon itsekin tehnyt piirtänyt jonkun verran omakuvia, niitä tarvii silloin tällöin. Näihin on ihan nyt mun mielestä hauska reagoida näin jälkeenpäin, koska niitä on kertynyt tässä vuosien varrella sellaisia jokunen. Suurin osa on tämmöisiä karikatyyrityyppisiä ja sitten on vähän realistisempaankin pyrkiviä. Niin viikolla kun mä tein tuota introa, niin en olisi uskonut, että mulla on näin paljon näitä omakuvia. Näitä on valtava nippu löyty sitten lopulta, kun mä kävin piirustuspinkkoja läpi ja kaiken maailman luonnoskirjoja. Ei ehditä näitä kaikkia katsomaan, mutta jokunen kuitenkin kommenttien kerran. Varsinkin tuollaisia omaelämäkerrallisia sarjakuvia löytyy yllättävän paljon ja kaikkia tällaisia, mihin mä oon piirtänyt kuitenkin itteni sarjakuvahaamoksi. Otetaan ensimmäinen kuva tulille. Tää on tällainen noin vuodelta 85. Mä olin silloin nuori taideopiskeluni päättänyt. Nuori taiteilija olin opettamassa tuolla Jyväskylän lasten joku sarjakuvapiirustuskurssi joka tapauksessa, niin sen kurssin lehteen on tehty tämä kuva. Mä halusin tämän ehdottomasti nyt mukaan tähän. Katsotaan tässä aluksi tosiaan näitä kuvia, mistä mä tykkään. Ja tämä kuuluu niihin, nuori taiteilija, hieman partaa, hieman tuollainen väsyneen, krapulaisen näköinen, pikkasen dramaattinen valo, sotkuset hiukset. Ja sitten siinä on kuitenkin vähän näköisyyttäkin. Siinä on tuo nenä ja korvat ja tunnistan tuosta edelleenkin itseni. Seuraava kuva voisi ehkä olla tämä. Oma kuva. Tämän alkuperäinen originaali on suurin piirtein sellainen postimerkin kokoinen. Ja muistan hyvin, mille paperille tämä on tehty ja minkälaisella tussilla, mutta mä en löytänyt sitä originaalia enää mistään. Mä käytin tätä paljon, kun mä tein postitaidetta ja otin tästä erikokoisia suurennoksia silleen. Mutta tämä on sellainen ideaalikuva, minkälainen mä olisin halunnut olla tai miltä mä olisin halunnut näyttää silloin vähältä kolmekymppisenä. Ja tämmöinen mun mielestä iloinen ja positiivinen kuva, sen takia mä tykkään tästä. Ei välttämättä niin kauhean näköinen, mutta muuten ihan mukava. Taas yksi ihan yleiskaupunkikuva tässä. Tästä mä oon tykännyt tosi paljon ja mä sitten sen jälkeen vielä kopioin ton nenäidean sitten vielä tuohon Mannerheim sarjakuvaankin. Tää oli musta niin hauskan näköinen. Mä en tiedä, onko se näköisyys ei niin kauhean tärkeä tässä, vaan se, että siitä tulee sellainen oikea fiilis. Taustalla Tampereen rautatieasema muuten, jos ette tunnistaneet. Tämä on tuosta vuosituhannen vaihteesta. Ikä on jo yli 35, mutta kuitenkin vähän tuollainen nuorekas luukki vielä. Pitkät hiukset, sitten mulla oli tuollainen musta nahkarotsi, tuollainen aika hoikka malli. Ja tämä löytyy yhdestä luonnoskirjasta. Sitten mennään tuohon vähän nolompaan settiin. Lähdetään ihan aikajärjestyksessä katsoa vähän vanhempia kuvia. Tämä on jostain, mä oon ollut 15 ehkä tässä. Muistan hyvin noi vaatteet ja kaikki. Ja olennaista tässä on, ehkä olennaisempaa tässä on just ollut itsellekin sitten niin kuin tehdä kaikki tällainen, että toi asu, sellainen niin kuin, mitä on ollut, farkut, takki ja sitten tennarit. Tämä on tuollainen niin kuin kesä, syksyluukki. Hiukset on alkanut vähän kasvaa, että ne on ollut enää ihan punkkari tuossa vaiheessa. Seuraava kuva on vähän tämän jälkeen, noin vuodelta 79 myöskin sekin. Ja tässä mä oon nyt tehnyt itsestäni tällaisen ikään kuin pilakuvan. Näette nuo korvat ja sitten mulla on tuollainen teräsmiespaita. Mulla oli sellainen keltainen paita, missä oli punaisella printattu sellainen joku halpa kopio. En tiedä, mutta silloin ei saanut sen kummempia kaupassa. Löytyi toinenkin kuva samalla pilakuvamallilla. Silloin meillä rakennettiin talo, niin mä olin muurin repsikkana ja tuossa piirtänyt itteni. Huomakkaan myöskin viinapullo kädessä siinä. Tein myöskin sarjakuvan sitten tuolla hahmolla ja siinä oli myöskin muita kavereita, sitä sarjakuvaa ei ikinä julkaistu, eikä sitä ole tarkoitettukaan julkaistavaksi. Yllättävän moniin sarjiksiin on itteni piirtänyt tässä vuosien varrella. Tällainen kuva sitten löytyy.
tämä vasemman puolen näistä on julkaistu tuossa Ruskaa pakkasella albumissa, mutta sitten mä löysin yllättäen, siitä olikin tämä oikean puoleinen, on vähän niin kuin luonnos tai tämmöinen tyylikehitelmä, mistä mä oon sitten piirtänyt osittain läpi tuon vasemmanpuoleisen, mutta siinä on esimerkiksi noissa tennareissa on sitten vähän eroa, että minkä näköiset ne on, ja pikkasen muutenkin sitä sitten ehkä säätänyt. Toi leuka nyt on mennyt ihan pieleen ja muutenkin, ei noin kädet on niin kuin ihan luonnottoman suuret jotenkin tarkoituksella, mutta silloin mä oon vähän oppinut tällaista tyylittelyä ja tällaista niin kuin sarjakuvaamaista piirtämistä jo siinä vaiheessa 17-vuotiaana. No sitten hypätään vuoteen 82, tässä on tällainen angstinen taidekoululainen 19V krapuloissaan tai jotain muuta, mutta tykkään tästä, on tällainen hyvä tunnelmakuva, eihän tämä nyt sillä tavalla kauhean näköinen ole, että mä olin hyvin hoikka poika. Samaa teemaa on myöskin sitten tällaisessa etsauksessa. Taidekoulun piti jotain aiheita keksiä, niin sitten tässä on vähän samantyylinen hahmo, tuollainen huonekeinu ja näin, tuollainen fiilistelykuva. No nyt on kyllä epätodellista. Mä löysin taidekouluaikaisen omakuvan. Tämä on tehty Roy Lichtensteinin hengessä näköolevan vuonna 1983. Kyllä aikamoinen taidehetki tuli nyt tästä. Tämä on siis myös mustavalkoisen valokuvan pohjalta piirretty. En mä sitä etsinyt, mä etin jotain ihan muuta, voi ryökäle. Pitkälle oli 20, tämä ajoi sitten taidekoulun jälkeen, muistan hyvin nuo hiukset, muistan tuon paidan, parta on edelleen, siitä ei sen enempää. Hypätään 90-luvulle. Mä olin tässä vaiheessa aika kyllästynyt jo tekemään noita omakuvia silleen, että kun tehtiin johonkin omakustan lehtiin, tehtiin haastatteluja niin kuin kavereiden lehtiin ja näin, ja sitten niissä aina pyydettiin, että lähdet piirros oma itsestäsi ja näin, niin mä oon sitten tehnyt tämmöisen vähän niin kuin Jack Kirby tyyliin tällaisen, tulee Batmanin fanitus, tulee tuosta päähineestä ja sitten siinä on kirves, tykkäsin siihen aikaan tehdä noita usavottaa ja näin, niin, ja sitten siinä on tietysti toi nenä, että on siinä nyt jotain niin kuin minustakin, mutta että hyvin vähän kuitenkin. Tuon hahmon toisessa kädessä toi, niin mulla oli yksi sellainen supersankarihahmo, jota mä olin piirtänyt, mutta mitä ei myöskään ole julkaistu, niin toi on sitten siitä otettu. Eli tuossa on jotain viitteitä kuitenkin. Sitten hypätään 90-luvun alkumaan tässä, 30 just täyttänyt, opiskelen TTK:lla ja se oli siihen aikaan ainoa tapaus, halusi päästä internettiin, niin piti mennä kirjoille jonnekin tällaiseen korkeakouluun. Mä menin sitten TTK:lla opiskelemaan jotain tietotekniikkaa, tietojen käsittelyä, jotain sellaista. Ja tää on nyt selvästi tehty niin kuin mun Kiinan matkojen välissä, eli eka Kiinan matka on takana ja toinen edessä, koska tosiaan mä opiskelen sitten vielä siinä. Mä olen ilmeisesti ajatellut, että mä tekisin käyntikortin, tästä siinä lukee, että käyntikorttiin luonnos. Että siinä on mukana tietotekniikan harrastamista ja piirtämistä sarjakuvia ja sitten siinä on tuo mun kiinankielinen nimi. Kiinan päiväkirjan kansi mä tein tällaisen niin kuin sukulaisten käyttöön. Kirjoitin puhtaaksi päiväkirjan ja laitoin kuvia sinne ja monistin sen. Ja tuossa näkyy mun lukki siellä Kiinan reissulla. Eli mä olin hyvin hoikka poika. Olin ostanut tuollaisen valkoisen hellekypärän sieltä reissusta. Sitten mulla oli tuollainen vähän niin kuin vaimohakkaajapaidan tyylinen paita. Naurettavat shortsit. Sitten tuollaiset kiinatossut, mitkä oli sieltä periltä ostettu, siellä oli todella kuuma, niin tuo oli niin kuin sellainen sopiva asu, mutta myöskin todella ruma ja aivan turistin näköinen. Sitten tämä on 90-luvun puolivälistä valokuvasta piirretty, niin kuin näkee jo tuosta ilmeestä ja tavallaan sommittelusta. Tämä näyttää paremmalta silloin, kun tämä on niin kuin valokopiona, eli vedetty kaikki harmaa sävyt, niin kuin Vekka siitä, ja silloin siinä ei näy noin kummituksen jäljet eikä muut. Jonkin verran tykkään tästä kanssa, koska tämä on niin kuin tuollainen iloinen kuva ja se on pikkasen myöskin näkö. Sitten tullaan 90-luvun puolen välin jälkeen, vähän sen jälkeen, niin ajattelin nettisivulle, tein tällaisen omakuvan. Tässäkin sarjakuvaviitteitä voitte erottaa, hiukset ja nenä. Mä nyt on suurin piirtein, niin kuin, kyllä mä tuosta kiitteni tunnistan. Tässä on tehty jonkun sarjakuvakurssin lehteen tuli julkaistua sitten yleensä niin kuin joku kuva, itse piirtämäni kuvakin sitten näissä, missä oli opiskelijoiden esittely ja sitten siinä oli ehkä opettajan laatima jonkinlainen kirjoitus siinä lehdessä, niin sellaisen yhteyteen sitten tällainen ironinen oma kuva siinä. No sitten hypätään 2000-luvun alkuun, lähdössä just Japaniin, tapaan ystäväni rautatieasemalla Tampereella, mulla on reppu edessä ja takana ja heikkutan sieltä, nyt lähdetään Japaniin. Tämä oli tällainen fiiliskuva, mutta tosiaan luonnoskirjoista, matkakirjoista, noista löytyy ihan älyttömästi omakuvia kyllä. Kyllä mä oon hyvin itserakas tyyppi. No tässä on sitten tämä on piirretty Sudanissa passikuvan pohjalta, ei siitä sen enempää. Tämä on julkaistu tuossa Ruskaa pakkasella
kirjassa. Tämä on vuonna noin 2004 piirtämä kuva itsestäni noin vuonna 80-81. Tykkään just tuosta, miten noin hiukset tulee silmille. Ruskaa pakkasella kansi. Tässä on koulutyö Lahdesta. Opiskelin siellä medianomiksi, niin siellä piti kirjoittaa sellainen story ja kuvittaa se ikään kuin kirjan kuvitustehtävä, niin mulla oli yllättäen oma elämäkerrallisia sattumuksia siinä tarinassa ja sitten piirsin yhteen ruutuun myöskin itteni ja tästä myöskin tunnista hyvin noista hiuksista ja parrasta ja muuten olemuksesta itseni. No, tämä on myöskin Lahden koulutyö, tästä en tykkää yhtään, tämä on niin ruma. Meidän piti ottaa valokuva kännykällä itsestä, se vähän vääristää kasvoja ja sitten meidän piti ottaa joku ilme, mä oon tässä ottanut tuollaisen aika tuiman ilmeen. Suusuppu ja näin, ja sitten meidän piti vielä muotoilla siitä savesta niin kuin oma kuva. Ja tämä nyt on tavallaan niin kuin vähän harjoitusta tutkimaan sitä varten, ruma kuva. Vuoden 2009 mangan värit-kirjaan tein sitten paljonkin omakuvia. Mähän näistä tosiaan mangan värit ja mangan harmaasävyt kirjassa mä oon piirtänyt itteni sarjakuvahaamoksi. Senkin olin onnellisesti unohtanut tavallaan niin kuin näitä omakuvia läpikäydessäni. Tästä tykkään ehkä eniten näistä mangan värit-kirjan kuvista. Tässä on hieman jotain sellaista taiteellisuutta tai letkeyttä, mitä omakuvista voi ajatella. Siinä on myöskin alkanut tällainen brändäys, eli on nuo graafikkolasit ja sitten punainen paita. Mangassa jos tekee omakuvia, niin silloin riittää tuollainen, että on niin kuin, ei tarvitse paljon kasvunpiirteitä tehdä. Tässäkin on vaan pelkkä silmälasit ja hiukset. Tässä viimeinen, tätä on käyttänyt myöskin käyntikortissa, tämä on sellainen kiva. Iloinen kuva itsestä. Siinäkin noin samat lasit ja idea oli tosiaan mahdollisimman vähillä siveltimen vedoilla ja vähillä viivoilla toteuttaa toi. En tiedä, kuvaako nämä sun mielestä mua yhtään tai mitä sä ajattelet näistä. Sä oot varmaan itsekin ehkä tehnyt jotain omakuvia, jos oot harrastanut aihetta, mutta tosiaan vuosien varrella näitä pääsee kertymään ja yllättävällä tavalla ne vaan paljastaa kaikenlaista susta itsestä. Mä oon aika vähän yrittänyt tehdä sellaista näköistä omakuvaa, koska mä en ole siinä kauhean hyvä ja mä oon sitten keskittynyt ehkä enemmän tämmöisiin hyvinkin tyyliteltyihin kuviin. Ne, jotka tuntee muut, niin tietää, että tähän olisi vielä paljonkin lisättävää, mutta koska Sonista loppu akku ja meikäläisiltä loppu virta, linnut laulaa, autot hurisee. Tätä on Helsinki. Meikku kuittaa.